Tervehdys Riihimäeltä ja Sakon tehtaalta. Nyt lähdetäänkin matkaan Ranskan maalle ja tutustutaan Chapuis Armesin meille valmistamaan Nordic Edition haulikkoon. Chapuis Armes tuli Sakon valikoimiin muutama vuosi sitten, kun Peretan perhe osti siitä osan ja me aloitettiin näiden tuotteiden maahantuonti. Chapuis Armes tunnetaan laadukkaista ranskalaisista aseista ja heidän valikoimiin kuuluu tuplakiväärit, rinnakkaiset ja päällekkäiset semmoset sekä haulikot kuin myös rinnakkaiset ja päällekkäiset sekä sitten suoravetolukkoinen Rolls-kivääri. Nyt me katsotaan kuitenkin Chapuis Nordic Edition haulikkoa, joka me yhteistyössä suunniteltiin Chapuin henkilökunnan kanssa ja kun haluttiin haulikko, mikä on hieman parempi kuin muut ja tehdään siihen pikkusen meidän Pohjolan mausteita, käydään läpi mistä tämä nimi tulee. Chapuin Nordic Edition on luokan 3 puilla valmistettu haulikko, mikä on erittäin näyttävät materiaalit. Öljyviimeistely on tämmöinen glossy oil kanssa, eli siinä on pieni tommonen kiilto pinnassa, mikä antaa puille myös sitten parempaa suojaa kosteutta varten. Aseessa tulee vakiona puinen perälevy, siihen on saatavilla kuminen perälevy, jos joku semmoista kaipaa ja ehkä just niille, ketkä radalla käy harjoittelemassa enemmän, niin se kuminen perälevy voi jossain määrin olla mukavampi sitten rekyylin kannalta. Tullaan aseen tähän kaulalle, siirrytään aseen varmistimeen. Meillä on automaattivarmistin kaikissa meidän metsästysaseissa merkistä riippumatta, ellei asiakas jotain muuta pyydä. Tässä aseessa ei ole sitten piipun valitsinta, vaan aina lähtee alapiippu ensimmäisenä ja sen jälkeen yläpiippu. Sitten mistä Nordic Edition nimi tulee siitä, että itselle tuli mieleen, että kun katselee muitakin kauniita kaiverrettuja aseita, niin aika useasti niissä lentelee kehyksissä pyyt ja lehtokurpat ja fasaanit ja muut. Ja ne ei kuitenkaan ole ehkä sitä meidän perinteisintä riistaa, vaan me haluttiin kunnioittaa sitä riistaa kaivertamalla tähän 2 meidän halutuinta metsäkanalintua. Eli toisella puolella aseessa löytyy metsokukko ja toisella puolella teerikukko. Mikä hienointa, niin nämä kuvat on ottanut armoitettu metsästäjä ja koiramies Tuomo Karsikas ja Tuomon käyttämiä kuvia sitten katseltiin niiden ranskalaisten kaivertajien kanssa ja syntyi tällaiset teemat sitten tähän aseen kylkiin. Aseen kehys on myös tämmöinen rounded kehys, mikä nostaa aseen vielä klassista ulkonäköä ja tekee siitä erittäin linjakkaan, tyylikkään kokonaisuuden, että puut yhdistyy saumattomasti näihin teräsosiin ja on niin kuin erittäin laadukkaasti tehty. Haluttiin myös kunnioittaa luontoa sen verran, että me poistettiin tästä aseesta ejektorit ja siirryttiin ulostyöntäjiin niin kuin metsästysaseissa. Eli kun patruunat on ammuttu, niin sen jälkeen ne nousee tuohon piippujen päähän, mistä metsästäjä voi poimia sitten ne ammutut hylsyt kätevästi taskuun, niin ne ei jää sitten sinne luontoon rasittamaan meidän upeata luontoa. Etutukit on myöskin tässä tämmöinen rounded-malli ja piippupituus on 28 tuumaa tässä mallissa, että muita vaihtoehtoja ei ole saatavilla. Kaliberit on 12/76, eli 76 milliset patruunat, kaikki magnumit menee tänne sisään. Ja piiput on myös teräskelpoiset, eli sieltä löytyy se kuuluisa Ranskan Lilja piipuista, että tällä aseella pystyy ampumaan myös korkeapaine korvaavia haulilatauksia. Aseessa tulee mukana 5 vaihtosupistinta Mobile Choke standardilla, eli siihen löytyy sitten aika paljon erilaisia vaihtoehtoja, mikäli haluaa jälkimarkkinoilta hankkia sitten erilaisia supistajia. Metsästyskisko on 6 millin kisko ja kiskon päässä klassinen messinkinen jyvä. Ase toimitetaan kovassa lukittavassa laukussa, mikä on mukavasti pehmustettu sisältä, niin ase pysyy siellä kuljetuksenkin aikana sitten moitteettomassa kunnossa. Nyt mä luulen, että me lähdetään tätä asetta testaamaan tuonne Hyvinkään radalle. Automiehet aina vitsailee, että hyviä ranskalaisia ei saa kuin nakkarilta. Meillä näissä asehommissa se on vähän eri lailla. Varsinkin itse olen vakuuttunut nyt näistä Chapuis perheen haulikoista, mitkä on varsin yksilöllisiä pelejä, erittäin laadukkaasti tehty. Niihin on käytetty paljon ajatusta ja erityisesti intohimoa Chapuin tehtaalla. Lähes koko henkilökunta on itse metsästäjiä tai ampujia ja ne todella välittää näistä tuotteista, mitä ne tekee. Sen näkee jokaisesta pienestäkin yksityiskohdasta, mitä näihin aseisiin on saatu aikaiseksi.
Lähdetään kokeilemaan, miten tää sapui toimii täällä radalla. Aika hyvin. Pystyy vielä tuollaisen pienenkin palasen halkaisemaan. Antaa aika hyvää kuvioa, että ei muuta kuin shapuita hankkimaan.